nyt ollaan täällä alue 44 metsässä ja mä olin tuossa äsken kuvaamassa Fordin tilaisuudessa ja siinä oli rallikuskit Teemu Suninen ja Esa-Pekka Lappi ja kartturit ja he kokeili tällaista nopeata rataa tällaisella Ranger Raptorilla eli Fordilla. Taks käy polku. Täytti niin hurjaa, että se touhu. Ja onnekseni pääsen myös itse kokemaan ja kokeilemaan. Ja mulla on tässä vieressä Leo Viikari, joka on paikanomistajan Ville Viikarin poika. Ja hän on ollut tässä vähän opastamassa. Äsken otettiin tuossa vähän vielä maastolenkille kuvia. Ja nyt sitten mä yritän ajaa niin kovaa kuin oma pokka kestää, mutta se ei kykästä kovin korkealle, kun katso noita rallikuskeja, kun ne veti, niin se oli vähän eri meininki, mutta joka tapauksessa niin pistetään vielä vaihde eteenpäin ja sitten lähdetään liikkeelle. Yes. Joo, nyt on D-llä, eli nyt uskaltaa mennä joo. Tää on niin orjaa, kun tää on todella röykikäs tie ja mitä vauhtia ne rallikuskit veti ja periaatteessa tällä autolla ei tarvitse varoa ollenkaan sen, kun vaan antaa mennä. Tossakin on tämmönen vähän tällainen hyppyrin oloinen paikka, mutta ei paljon lentänyt, mutta vähän pahalta tuntui. Joo, kyllä, Tossa on kohta semmonen paikka, jota mä kyllä pelkään vähän semmonen kivi, mutta mennään siitäkin kohtuulujaa. Mutta kivaa touhua kyllä, vaikka vähän, vähän röykyttää. Joo, kiitti.